No hyvät fiilikset on kyllä, että vähän oli ongelmia se viisumin hankinnassa, niin oli sitten järkevämpi jättää väliin se eka leiri, että oli järkevämpi jäädä sitten kotiin treenaa, että on kiva tulla kyllä takaisin näkee kavereita ja pelaa Suomen paidassa. No, en voi sanoa, mitä super iso muutos on tullut, että tietenkin on enemmän junnuja ja on tullut tosi hyvin sisään, että tietenkin siinä kestää hetki, että nämä junnut alkaa meille avautua ja puhua vähän enemmän, mutta se on aina sama homma, että ei sinänsä ole mitään uutta siinä, että on samalla meiningillä mennään, että joukkue ensin ja pidetään niin huoli siitä, että pystytään niin kuin, puhua asioista keskenään ja tietenkin pidetään se hyvä mieli yllä. On kyllä ihan hyvin mennyt pelit, että ollaan saatu paljon maalipaikkoja ja niissä on tehty myös maaleja, että se on ollut tosi positiivista, että on ehkä tietenkin just vaikea alku, mutta ollaan kyllä hyvin saatu niin kuin, peli sitten käyntiin, että toivottavasti se jatkuu tämä hyvä pelaaminen sitten näiden kahden ekan pelin jälkeen myös. Tietenkin aina voi pelaa paremmin, että pitää kuitenkin muistaa, että on ollut vasta kaksi ekaa peliä, että ei niissä kahdessa ekassa ihan täydellisesti pysty pelaamaan, että tietenkin koko kausi vielä edessä, että pystyy parantamaan sitten, mutta hyvin on lähtenyt käyntiin, että on saanut vastuuta ja päässyt pelaamaan kaikki minuutit tällä hetkellä, että on loppujen lopuksi niin futis on futista, että kuitenkin niin pitkään pelannut topparina, niin sinänsä se muutos laitapakissa toppariksi ei ole niin iso. Että tietenkin erilaisia juoksuja tulee ja vähän erilaisissa niin kuin, tilanteissa on pallonkaan, mutta muuten niin samalla aivolla mennään ja että ei sinänsä niin paljon eroa ole. No on kyllä tosi tiivisti puolustaa ja tosi kovia vastahyökkäykset, että niiden laitahyökkäjät on tosi henkilökohtaisesti tosi taitavia, että ne pystyy ratkaisemaan yksin niitä pelejä, että pitää olla kyllä tosi tarkka sitten niissä, että jos tulee ylhäällä pallomenoitus, että me pystytään se siinä jo tukahduttaa ennen, että ne ei pääse sitten käyttämään niiden taitavia pelaajia hyödyksi. Maaleja tietenkin ja sitä, että pystytään enemmän pelaamaan pallonkaan siellä vastustaja päässä ja meidän hyökkäys kolmanneksella, että ettei meidän kaikki hyökkäykset ole sellaisia nopeita hyökkäyksiä, että pystytään vähän lepää sen pallonkaan myös, että pääsee kehittyä siinä, että me pääsee aukoa sitä meidän peliä, mutta sitten myös niin kuin keskikentää sitä keskeltä, ettei tarvitse sitten aina mennä laitojen kautta, että se olisi henkilökohtaisesti itselle tärkeää, että me saataisiin se myös niin kuin rikottua siitä.